Ei kuulta, nyt se alkaa. Mitä vittua? Did you finish the calibrations? Of course. And you accounted for dimensional Tää on variance? pelkkää musta harjoa. Miksi tää tuli niin kutulle paikalle? This. Näin. Okay, guess we're taking the scenic route. Alkaisit siis. Ei mitään kaavallisia haluta tähän. Ei jumalauta. En mä... Kato miikäkin on. Niin, kaikki on. Moni jää nyt Well, Nyt tulee joku... Miku tulee. Miku tulee. Oh, Star Wars. Let's go, let's go. Seriously, Jones? Tää on munkin paikka. are we there yet? Ei. Sano kitkitsiä. Nyt meillä on jotain toimeen. Ei, me ollaan... Joo, onks tää uusi chapteri? That looks like if he wants a fight, he's got one. Oh, mikä? Oh, Godzilla. Oh. Superman. Joo. Oh, Mikko. Ai, Superman. Giant Over. Now we're talking. Toi original Mekka muuten. Time to take back Se oli our tuo... island. Original Mekka muuten. Otetaan, let's go. Let's go. Let's go. Meillä on asteet. Oh, King Kong. Hyökkäkää, bro. Hyökkäkää. Vähän riittää. Everyone, get to the choppers! Täällä on tää ihme. Täällä on tää monsteri. Sä petku. Täällä on tää ykkösen monsteri. Ei oo. Ei jumalauta. Better come ride. Ei saatana, mitä paskaa musta. Purataan! Mä voin ampua. Mä voin ampua. Ammutaan weak point. Weak point on toi sydämessä ja... Ei tämä ollutkaan viikkoa. Joo, siinä voi ampua. Tuolta teki 2 tonnia damagea. Bro, King Kong vaan koko ajan hyökkää ton päälle. Ei oo, jos tästä tulee joku edit, niin tää on ihan hullu. Tää on ihan hullu. Tää on ihan hullu. Ei vittu tekee kotota, oh fuck. Oh no. Oh no. Oh fuck. Kuka se lojonta? Tää on ihan hirveä hullu eventti. Mitä me hävitään? En mä enää sinne pääse. If you can hear this, make your way to the Mä oon front tossa line. tekkaa, sä pystyt. Frontlineille voidaan! Mä pysty. Mennään tuolmiksi. Mennään tuolmiksi päästä oikein. Siis mä olin just menossa peliin, mut sitten liityi tähän. Oli mun ainut toi. Tämä on. Tää tuli semmonen... Tää on sama mitä viimeinen. Pitää vaan hankkaa. No niin, minä vaan. Oliko sekin
had to hurt. Barely holding on. Need to hit him hard, and we need to do it soon. Okay. I got like a crazy dangerous idea. As if things aren't dangerous enough. Trust me. 3. Alright! All forces! Open fire! Hit him with everything you've got. Keep it up. The cube's gonna blow. Nyt tulee vähän muisteltu, kun oli se kakkonen. Ja muista kyllä se siis on veistot, kun katsottiin se live-eventti. Rekko pakko. Eikö se on sinun koitsardi? Mikä vittu tää on? Sinun koitsardi. Se on sinun koitsardi. Joo, mennään sisään, bro. Mutta koska me oltiin joku etelä Loveless-areella. This feels Oltiin really meillä good. Loveless-paikassa ruhoja. No niin, miksi se oli täällä? Pitää katsoa tätä aina Oh fuck. Minne me nyt mennään? Ai ja siropointtikuva. Throughout history, the Zero Point has Point. secretly connected civilizations. Ihan kurolkas ne. For over 1,000 years, the Imagine Order controlled the Zero Chapter Point, 301. trapping people in an endless loop. 302. Chapter 21. 7 heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended Nää tulee with the Zero Point takas nää shattered T7. and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown. En tiedä. Jatkuu vielä, bro. No way. Jonesy, what is your point? Mä muistan, että kun George oli silloin siinä bunkkerissa, sillä oli tää sama paska. Alien, tuskan kättelin tässä. Eikö niin se on se outo? seasoni. Se on tää uusi seasoni jo. Onko nää uusiksi pitäis? Battlewood. No se uusi mappi. Jätkä mulla pätkäistä. Oh no. Pääsit rimmassa hiuksiin. Oh my days, mikä vittu tää? On se... On se alieni. On se alieni sitä